seuraamaan SM-viestien toista kilpailupäivää. Eilen 14 lajissa jaettiin mestaruudet. Oulun Pyrintö oli paras seura 6 kultamitalilla ja 3 pronssillaan. Niinpä Oulun Pyrintö johtaa eilisen jälkeen seurojen välistä taistelua Kalevan maljasta. Pisteitä on 97, kun Turun Urheiluliitto on toisena 64 ja Helsingin Kisaveikot kolmantena 58 pisteellä. Tänään on katkolla 15 mestaruutta. Ja uusia seuroja saadaan varmasti mukaan mitalitilastoon. Eilen pääsi kaiken kaikkiaan 18 seuran edustajia palkintokorokkeelle. Ja noita uusia seuroja on tänään saatu mitaleille muun muassa ensimmäisen kerran kävellyissä naisten 3x3000 metrin viesteissä, jossa Kokemäen kova väki otti kultaa. Joukkueella Krista Rantapere, Riikka Schultz, Paula Schultz. Hopealle Laitilan Jyske ja pronssille Vantaan Salamat. Miesten puolella kilpailu latistui 3x5000 metriä, koska Korson Kaiku ja Valentin Kononen jäivät pois. Rovaniemen rasitukset painoivat jaloissa ja huomennahan Valu lähtee ulkomaan leirille. Raision Ryhti, Esa Kinnunen, Heikki Kinnunen ja tässä ankkurina Juha Kinnunen ottivat voiton ja heidän jälkeensä hopealle kävelivät Turun Veikot joukkueessa Stig Fröberi, Harri Lankinen ja Veijo Savikko. Juoksuradoilla ensimmäinen loppukilpailu miehet 17 vuotta, 4x100 metriä aitajuoksu ja ensimmäinen erä, jossa ovat mukana ennakolta heikommat joukkueet. Nyt juostaan jo viimeistä osuutta ja Helsingin Kisaveikot kolmannella radalla ja sen ankkuri Tomi Peltola on ottamassa tässä erävoittoa. Riittääkö tuo heidän aikansa sitten mitaleille? Se selviää toisessa erässä. Kakkoseksi tässä lähdössä Tampereen Pyrintö ja kolmanneksi Turun Urheiluliitto. Neljänneksi jäi Valkeakosken Haka. Kuuma erä. Pojat 17 vuotta 4x100 metriä aidat ja siinä mukana Oulun Pyrintö, joka rikkoi aamulla Suomen ennätyksensä 53.97. Viipurin urheilijat Nassula Naseva ja Tampereen Pyrintö ovat myöskin tässä lähdössä mukana, joten nyt katsotaan sitten riittääkö äskeisen erän voittajan aika mitaleille saakka Oulun Pyrinnöllä. Sisäradalla hieman vaikeuksia. Nastolan Naseva aloittaa erinomaisesti tämän viestin ja Markus Halmetoja lähettää matkaan Teppo Joen taustan, joka tuo joukkueensa johdossa. Oulun Pyrintö on kuitenkin ottamassa asemiaan tuolla sisimmällä radalla. Marko Ritola tuo viestiä ja lähettää matkaan Ville Vakkurin tässä vaihdossa. Käden läpsäys ja Oulu jahtaa jälleen yhtä uutta Suomen mestaruutta. Pahimman vastuksen tällä hetkellä sille antaa Tampereen Pyrintö radalla 8. Heillä Jarmo Uutela vie viestiä ja Oululla on siis Ville Vakkuri ja kohta ankkuri osuudelle lähdössä Janne Mäkelä. Mäkelä pääsee ensimmäisenä matkaan. Ulkoradan Tampereen Pyrintö ja Petri Kukkaisniemi yrittää vielä ahdistella oululaisten menoa, mutta Pyrintö tulee jälleen yhteen uuteen Suomen mestaruuden ja SE-aikaa jahdataan. Sitä ei synny. 54.03 jää alkuerien ajasta, mutta kuitenkin Tampereen Pyrintö toiseksi, Nastolan Naseva kolmanneksi. Ja tässä kun ihastelemme Oulun Pyrinnön näiden SM-kisojen 7. Suomen mestaruutta, näemme myöskin tulokset. Kaikki mitalistit löytyivät kuumasta erästä. Oulun Pyrinnön jälkeen Tampereen Pyrintö hopealle, Nastolan Naseva pronssille. Pojat 19 vuotta, 4x100 metriä, B-erä siinä mukana IFKOM, Lahden Ahkera, Naantali Löyly ja Leppävaaran Sisu. Ja tällä hetkellä Lahden Ahkera pitää kärkipaikkaa, lähtee johdossa viimeiselle osuudelle. Naantali Löyly johti alkumatkasta, mutta heillä tuli tuolla edellisessä vaihdossa harmittava epäonnistuminen. Siinä yksi viesti vielä kaatuu ja näin käy, että Naantali Löyly, Lahden Ahkera taistelevat tämän erän voitosta. Lahti tulee ykkösenä, Naantali kakkosena ja IFKOM on tämän kylmän erän kolmas joukkue. Ja tässä vielä nähdään hidastettuna, mitä tapahtuu tässä toisessa vaihdossa. Siinä Naantalin Löylyn Tero Inttilä kaatuu, Petri Appel saa läpsäytyksen vasta ylösnousun jälkeen, joten nähdään sitten lopputuloksissa, kuinka Naantalin Löylylle käy. Pojat 19 vuotta, 4x100 metriä, aitojen kuuma erä ja siinä mukana Lappajärven Veikot, Tampereen Pyrintö, Turun Urheiluliitto ja Vaasa Idrottshäll Skap. Turun Urheiluliitto, Tampereen Pyrintö, keskimmäiset radat ennakkosuosikkina tässä kuumassa erässä.
toisella päästään matkaan ja sisäradalla Lappajärven Veikot ikään kuin saa heikoimman startin ja uloimmalla radalla Vaasa menee tällä hetkellä kovinta vauhtia, tulee ykkösenä ensimmäiseen vaihtoon ja sitten piristyy myöskin Lappajärvi. Varsin tasainen on tuo rintama ja yllättävää on se, että sekä Tampere että Turku ovat tässä vaiheessa jääneet Vaasasta, jonka viestiä tuo Andreas Närva ja vaihtaa sitten Mikael Stenkullin kanssa. Nyt ollaan tekemässä aikamoista yllätystä tässä poikien 4x100 metrin aitajuoksu viestissä 19-vuotiaiden sarjassa. Vaasa tulee edelleen johdossa, Lappajärvi nousemassa Vaasan rinnalle ja kolmantena oleva Turun Urheiluliitto on vielä taistelussa mukana. Tampere sen sijaan on jo jäänyt selvästi näistä joukkueista, kun Vaasa tulee edelleen ensimmäisenä loppusuoraa kohti. Jens Wallin on tuomassa vaasalaisia näiden SM-viestien ensimmäiseen Suomen mestaruuteen. Turku nousee toiseksi ja Lappajärvi ottaa pronssia. Tampere jää yllättäen neljänneksi. Ehkä Pekka Koskisen poissaolo merkitsi enemmän kuin ajateltiinkaan Tampereen joukkueelle. Tässä sitten tuon kilpailun tulokset Vaasan Jens Wallinin voiton riemun myötä. Kultamitali Vaasa Idrott Selskaa. Ja heidän jälkeensä hopealle juoksi Turun Urheiluliitto, pronssia Lappajärven Veikot. Tyttöjen 17-vuotiaiden 4x400 metriä on ratkeamassa. Pietarsaaren IF Prot on tulossa näiden Suomen mestaruuskilpailujen ensimmäiseen mestaruuteensa. Niina Fröyd tuo viestiä ja pitää johtonsa loppusuoralla. Hopeamitalista käydään tiukkaa taistelua. Oulun Pyrintö on tulossa kakkoseksi ja kolmanneksi juoksee Jyväskylän kenttäurheilijat. Neljäs on tässä kilpailussa Turun Urheiluliitto. Tässä vielä hidastuksena loppuratkaisut. IF Protin joukkuessa Linda Koriin, Terese Engström, Heidi Vikaar ja Niina Fröyd Suomen mestaruuteen ajalla 3.59.79. Oulun Pyrintö hopealle, Jyväskylän kenttäurheilijat siis pronssille. Poikien 17-vuotiaiden 4x400 metrillä on käynnissä viimeinen osuus ja ennakkosuosikit Oulun Pyrintö, joka on tässä haastajana puhaltamassa Helsingin kisaveikkojen niskaan. Nämä kaksi joukkuetta ovat taistelussa Suomen mestaruudesta. Kolmantena tulee Joensuun Kataja, joka oli alkuerissä toiseksi nopein, mutta aivan loppusuoralle tämä taistelu nyt kyllä tiivistyy. Helsingin kisaveikot ja Juha Jääskeläinen mustassa asussaan joutuu tekemään todella töitä, sillä Oulun Pyrintö ja Janne Mäkelä tulee ja tuo jälleen pohjoisen joukkueen voittoon. Helsinki sijoittuu toiseksi ja Joensuun Kataja jää kolmanneksi. Kuten tuossa Suomen mestarit itse totesivat, niin tällä matkalla syntyi uusi Suomen ennätys 3.27.01 ja sillä Oulun Pyrinnölle kultaa. Edellinen Koiviston iskun Suomen ennätys tällä matkalla 3.27.25 on niinkin vanha kuin vuodelta 1983. Pyrinnön jälkeen Helsingin kisaveikot on pudonnut aina tuonne listan hännille ja se on hylätty. Joensuun Kataja nousee hopealle ja Turun Urheiluliitto pronssille. Tytöt 19 vuotta 4x400 metriä, viimeinen vaihto ja kärkeen ampaisee Helsingin kisaveikkojen joukkue, joka siis äsken hylättiin edellisessä kilpailussa. Kannoille tulee IF Kraft ja kolmantena Kankaanpään seudun Leisku, joka juoksee lähes samassa kokoonpanoissa kuin eilen puolta pidemmällä matkalla 4x800. Ankkuri on Tytti Reho ja Helsingin kisaveikkojen viestien kärjessä vie Johanna Aholainen. IF Kraftilla närpiöläisjoukkueella Ann-Sofi Nyman, joten näiden joukkueiden kesken näyttäisi olevan käymässä kuumin mitalitaistelu. Tytti Reho
nostaa Kankaanpään seudun leiskun nyt siellä takakaarteessa toiseksi ja lähtee vielä tiukkaan viimeiseen taka-ajoon kohti Johanna Aholaista ja Helsingin kisaveikkoja. Näinkön hän on, että Tytti Reho tulee vielä loppusuoralla aivan kärkeen ja ensimmäisenä maaliin. Tiukille se menee, loppusuoran taistelu on vahva ja väkevä. Helsingin kisaveikot vielä kiinni ykköspaikassa. Jaksaako Tytti Reho puristaa ohitse viimeisillä metreillä? Ei, isäntäseura Helsingin kisaveikot voittoon. Kankaanpään seudun leisku toiseksi ja IF Kraft kolmanneksi. Tässä vielä kärkikolmikon takaista jälkipeliä, mutta mitallisijoihin näillä ei ole vaikutusta. Helsingin kisaveikot Suomen mestaruuteen, Kankaanpään seudun leisku hopealle ja IF Kraft pronssille. Päivän kahdeksantena loppukilpailuna juostaan poikien 19-vuotiaiden 4x400 metriä ja tässä on jälleen viimeinen vaihto menossa. IF Kraft lähtee kärjessä ankkuriosuudelle ja viestiä vie Rami Tuisku. Kaksi joukkuetta tiukasti perässä ja tuntumassa. Siellä on Rami Tuiskun kannoilla IF Kraft. Kraftin perässä Naantalin Löyly ja Lappajärven Veikot nimenomaan tässä järjestyksessä. Naantalin Löylyn Tero Inttilä ajaa tiukasti Tuiskua takaa ja kolmantena tuleva Lappajärven Veikot on sitten Jukka Väkeväisen komennossa, kun tullaan etusuoralle, lähestytään maalia ja kultamitalitaistelu säilyy tiukkana loppuun saakka, aivan kuten tuossa äskeisessä tyttöjen kilpailussa. Kovasti Löyly lyö Naantalin Löyly vettä kiukaalle ja menee kärkeen, menee voittoon. Tero Inttilä tulee ja ottaa Suomen mestaruuden. IF Kraft Rami Tuisku toisena ja kolmantena maalilinjan ylittää Lappajärven Veikot ja Jukka Väkeväinen. Naantalin Löyly ensimmäiseen näiden viestien Suomen mestaruuteen ja samalla jälleen maantieteellinen kartta laajenee mukavasti. IF Kraft ottaa jälleen mitalin ja Lappajärven Veikot, kun saadaan myöskin mitaleille, on tähän mennessä näissä kisoissa 30 seuraa päässyt SM-mitalin makuun. Miesten 4x1500 metrillä juostaan kahta viimeistä kierrosta. Lahden Ahkera johtaa, toisena on Hämeenlinnan Tarmo ja Mika Maaskola. Tuto Yleisurheilu sekä Kankaanpään seudun leisku ja Timo Kero taistelevat tällä hetkellä tiukasti kolmannesta tilasta, mutta Lahden Ahkera on ratkaissut tämän pelin kolmannella osuudella, jolloin Jari Venäläinen karkasi näiltä haastajajoukkueilta. Vaikka Lahti ei ole tänään parhaassa koostumuksessaan, on se silti menossa vahvasti jälleen kerran kohti Suomen mestaruutta. Ari Suhonen on totuttu näkemään Lahden Ahkeran ankkurina, mutta Suhonen on loukkaantunut eikä pysty osallistumaan tähän tämänpäiväiseen viestiin. Petri Kuusinen siis pitää edelleen johtoa ja hänellä alkaa kohta viimeinen kierros. Hämeenlinnan Tarmo on yhtä vahvasti tällä hetkellä toisena, kuten kuvaruutu sen kaikille katselijoille kertoo. Ja sitten Mika Maaskola, Tuto Yleisurheilu sekä Timo Kero, Kankaanpään seudun leisku käyvät tuolla takana tiukkaa taistelua kolmannesta sijasta. Lahden Ahkeralla on näitä Suomen mestaruuksia jo useita peräkkäin. Se on vuonna 1993 juossut tämän matkan Suomen ennätykseksi kotikentällä 15.13.55, mutta tänään siitä jäädään kauaksi. Viimevuotinen voittoaika Turun SM-viesteissä Lahden Ahkeran joukkueella oli 15.28.75. Tässä kilpailussa piti alun perin olla mukana 18 joukkuetta. Tämä juostaan suoraan luonnollisesti loppukilpailuna, mutta yksi ennakkosuosikeista Lapin Lukko ei käsittääkseni ole matkaan lähtenyt. Heidän piti olla mukana joukkueella Mika Myöhänen, Timo Venäläinen, Mika Laaksonen, Esko Parpala. Elikkä ehkä se eilinen voitto 4x800 on sitten Lapin miehet saanut niin tyytyväiseksi, että
Heitä ei ainakaan kärkitaistelussa nyt ole nähty. Mutta loppusuora aukeaa ja Lahden Ahkera tulee neljänteen perättäiseen Suomen mestaruuteen. Petri Kuusinen tuo joukkueensa ensimmäisenä maaliin. Ja näin Lahti saa siinä sitten vielä kierroksella ohitettavasta kirittäjän. Mutta ykköseksi kuitenkin Lahden Ahkera. Toiseksi juoksee Hämeenlinnan Tarmo. Ja takana kovaa taistelua, kun käydään Kankaanpään seudun Leisku. Ottaa pronssia ja Tuto Yleisurheilu ja Mika Maaskola jäävät neljänneksi. Kahden viimeisen juoksijan Jari Venäläisen ja Petri Kuusisen lisäksi Sami Alanen ja Mika Savolainen olivat tuomassa Lahden Ahkeraa voittoon. Se on heille toinen kultamitali näissä SM-viesteissä. Samoin hopealle juossut Hämeenlinnan Tarmo ottaa toisen hopeansa ja Kankaanpään seudun Leisku puolestaan täydentää kolmannella mitalillaan ja pronssillaan tämän yksi kulta, yksi hopea, yksi pronssi mitaliketjunsa. Tytöt 15 vuotta, 4x800 metriä ja viimeinen osuus on käynnistynyt. Kärjessä viilettää tällä hetkellä vantaalaisen kenttäurheilijat 58 joukkueen ankkuri Niina-Karita Liljedahl. Ja hän on ratkaisemassa tässä viimeisellä osuudella voittoa omalle joukkueelleen. Viimevuotinen Suomen mestari Ekenäs IF ja sen ankkuri Sara Forström on jäämässä nyt, kun 500 metriä on vielä matkaa maaliin. Ekenäs IF juoksi vuosi sitten Turussa SM-viesteissä Suomen ennätysajaksi 9.33.40, mutta nyt kello on jostain syystä häipynyt kuvaruudusta, joten aikavertailua emme voi tehdä. Sen sijaan ihastelemme kenttäurheilijoiden Niina-Karita Liljedahlin tiukkaa menoa, ja kun hänen vanavedessään tuolla takana tulee Ekenäs IF:n Sara Forström, niin viimeinen kierros on alkanut. Kolmantena tässä vaiheessa Saarenkylän nuorisoseuran urheilijoiden Pirjo Manninen, eli Rovaniemen maalaiskunta on hyvin vielä mitalikamppailuissa mukana. Sitten 18 on Vihdin viestiä Elisa Kotamäki, joka vielä taistelee pronssimitalista tuossa Saarenkylän ankkurin Pirjo Mannisen selän takana. Mutta vahvasti näyttää jatkavan kohti Suomen mestaruutta kenttäurheilijat 58. Niina-Karita Liljedahlin ero on tuollaiset 30 metriä takana tulevaan Ekenäs IF:ään. Tammisaarelaisjoukkue kuitenkin tiukasti hopeamitalissa kiinni. Kyseessä on tällä hetkellä 10. päivän Suomen mestaruusviesteistä. Ja jos nämä asetelmat säilyvät, niin ainakin kenttäurheilijat 58 saadaan uutena joukkueena mukaan jälleen näihin SM-viestien mitalitilastoihin. Viimeiset 50 metriä ja tässä tulee ankkurijuoksija Niina-Karita Liljedahl ja tuo kenttäurheilijat 58 Suomen mestaruuteen. Hopealle juoksee Ekenäs IF, viimevuotinen Suomen mestari Sara Förström otti silloin kvartetissa kultaa, nyt tulee hopeaa ja pronssille Saarenkylän nuorisoseuran urheilijat Pirjo Manninen jättää taaksensa Vihdin viestin ja Elisa Kotamäen. Tuossa äskeisessä kenttäurheilijat 58 voittoisessa joukkueessa. Siinä juoksivat Neppi Stenback, Minna Nummela, Riina Tolonen ja Niina-Karita Liljedahl. Ekenäs IF hopealle, Saarenkylän nuorisoseuran urheilijat pronssille. Ja näin saatiin kahden ensimmäisen joukkueen myötä jälleen uusia seuroja mitalitilastoon. 33. ja 34. ovat kulta- ja hopeajoukkueet. Mutta parhaillaan juostaan poikien 15-vuotiaiden 4x800 metrin finaalia ja sen ankkuriosuutta ja jo viimeistä kierrosta. Seinäjoen urheilijat on hallinnut tätä kilpailua tuossa kolmannella osuudella. Mikko Rajaniemi teki hyvää työtä ja kiskaisi ankkuri Panu Larimolle etumatkan, jonka Larimo nyt sitten näyttää pitävän. Maaliin on matkaa vielä tuollaiset 250 metriä ja takana taistelevat tiukasti muista mitaleista Maaria Mahti, jolla ankkurina Pekka Venho, sekä lisäksi Turun Urheiluliitto Tuomas Uotila, viimevuotinen tämän matkan kultamitalisti,
ainoa, joka kvartetista enää tähän sarjaan osallistuu, sekä Espoon Tapiot on neljäs joukkue, joka vielä loppukaarteessa mitallista taistelee. Mutta Seinäjoen urheilijat tuo jälleen yhden uuden seuran mitallitilastoon lisää. Komeasti Suomen mestaruuteen SE-aikaa ei tule, mutta kirkkaasti alle viimevuotisen Turun Urheiluliiton voittoajan kuitenkin. Ja sitten hopealle juoksee Turun Urheiluliitto näin, ja pronssia ottaa tässä loppukiritaistelussa. Seinäjoen ja Turun jälkeen Espoon Tapiot, kun siellä on pronssilla joka tapauksessa. Maarian Mahti taisi olla sittenkin tuo pronssijoukkue. Kohta se tuloksesta nähdään. Seinäjoen urheilijoiden voittojoukkuessa Panu Larimon lisäksi juoksivat Tomi Laurila, Ville Ranta ja Mikko Rajaniemi. Hopeaa Turun Urheiluliitolle ja pronssia kolmantena maaliin siis tulleelle Maarian Mahdille. Espoon Tapiot oli maalilinjalla neljäntenä, mutta se hylättiin. Ja nyt juostaan täällä sitten jo 17-vuotiaiden poikien 4x800 metriä, ja siinä on menossa ankkuriosuus, josta on jäljellä tuollaiset 500 metriä. Ja nyt tilanne on erityisen jännittävä, nimittäin kärjessä ollut Parkanon urheilijat ollaan ajamassa kiinni, takaa tulee tiukasti. Tässä nyt sitten kellon soidessa Helsingin kisaveikkojen joukkue. Mikael Talasjoki on ajanut aivan Olli-Pekka Penttilän kannoille. Ja kolmantena lähtee viimeiselle kierrokselle Kangasalan kisan joukkue. Turun Urheiluliitto kuului suosikkeihin, voittihan se.